Nyt mä kysyisinkin teiltä, että tässä on muutama värikuva tai tällainen värillinen laatikko ja muutama sana. Ja voitaisiin vähän lämmitellä sillä tavalla, että selitä, mitä tarkoittaa joku näistä sanoista. Valitse yksi sana. Ja ehkä Lusi, sä voit aloittaa. Ota yksi sana ja kerro, mitä se tarkoittaa. Lomake. Joo. Joo, se tarkoittaa, koska meidän pitää aina, kun esimerkiksi jos haemme koulu. Joo. Tai mennään maastratti pitää olla taitaina joku lomakeita. Tai mennään sairaalaan kuitenkin myös. Joo. Tai sairaalaan. Joo. Tai missä vielä tarvitaan lomakkeita? Sairaalassa toi maastratissa mielestäni. Poliisiasemalla. Kyllä. Eli se on joku sellainen paperi, mikä meidän täytyy täyttää, lomake tai paperi. Muistatko, milloin viimeksi olet täyttänyt lomakkeen? Milloin mä täytän? Mielestäni viime kuussa, kun mä kävin sairaalassa. Joo. Pitäisi taitaa joku lomakeita. Joo, joo. Ja jos sä olet aikaisemmin käynyt sairaalassa, niin ei heti aina tarvitse täyttää uudestaan, vaan sitten he vain tarkistavat siellä, mutta kun ensimmäisen kerran menee, niin sitten aika usein hammaslääkärissä, poliisissa, sairaalassa paperi. Hyvä, kiitos Lusi. Anatoli, minkä sanan valitset? No, valitsen sitten ehkä vihkipäivä. Hyvä. No, vihkipäivä. Se on se päivä, kun se on, mikä se on, morsias? Kyllä jo, morsian. Morsian ja? Morsian ja sulhanen, tai mikä se oli? Joo, morsian ja sulhanen. Sulhanen menevät naimisiin ja se on vihkipäivä. Kyllä, joo. Onko tällä merkitystä, missä he menee naimisiin? Maistraatin. No, esimerkiksi maistraatissa, mutta se voi olla mikä paikka vaan. Se voi olla kirkossa tai maistraatissa tai... Selvä. Joo, joo. Voi olla, mutta täytyy olla virallinen. Eli tämä on aina virallinen. Sitten on mies ja vaimo virallisesti. Kyllä. Mm-hmm. Joo, hyvä. Entäs Mariam, mikä on sinun sana? Ahaa, Mariam kirjoittaa, että hän ei kuule mitään. Mä kirjoitan tuonne, että... Täytyy mennä ulos ja tulla takaisin. No sitten, onko Lusi sulla tässä joku sellainen sana, mitä et ymmärrä? Vai onko kaikki sanat tuttuja? Joo, mielestäni. Joo. Joo. Entäs Anatoli, onko kaikki sellaisia, mitä käytät? Se ollaan kirjoilla. Joo, tosi hyvä. Tutulta, mutta en joo. Tiedä oikein. Joo. Joo, se on tosi hyvä, että sä sanoit juuri tämän, koska mä halusin juuri kysyä sulta sitä, että mitä se tarkoittaa. Eli tämä on oikeastaan sellainen fraasi, tai mitä puheessa sanotaan, että Anatoli, missä kaupungissa sä olet kirjoilla? Ai niin, ehkä sitten se, mikä on mun virallinen niin kuin osoite, tai kyllä. Mikä on... virallinen asuinpaikka. Just näin. Eli se on se, mihin sä olet rekisteröity, mikä on sun virallinen asuinpaikka. Missä sä olet kirjoilla? Eli
voi olla, että joku toimisto kysyy sinulta tai joku virkailija kysyy sulta, että hei, missä sä Anatoli oot kirjoilla? No, missä sä oot? Mä olen Lahdessa. Mm-hmm. No, mä en ole käynyt maistraatissa vielä, siis mulla ei ole vielä asuinpaikkaa. Joo, eli mä en ole vielä kirjoilla täällä. Vielä kirjoilla täällä. Joo. Joo, eli silloin se voi olla, että sitten siinä vaiheessa, kun se tulee aktuelliksi, ajankohtaiseksi, niin sä menet maistraattiin. Joo, hyvä. Kiitos. Ja Hamza, tervetuloa mukaan. Kiitos Maria. Moi kaikille opiskelijoille. Moi pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, joo. Kyllä. Joo. Hamza, onko tässä listassa joku sellainen sana, jota sä et tiedä? Joo, mä luulen, mitä tarkoittaa vihkipäivä. Vihkipäivä, joo. Se itse asiassa tuossa Anatoli selitti juuri, että se on se päivä, kun morsian ja sulhanen menevät naimisiin. Eli se virallinen päivä. Virallinen päivä. Niin, kyllä. Joo. Kiitos. Oliko muut sanat tuttuja? Tiedätkö Hamza, mikä on todistaja? Todistaja. Onko jotain niin kuin todistus? Kyllä. Hän. Hän antaa todistuksen tai hän sanoo, että tämä on totta. Esimerkiksi. Mikä voisi olla esimerkiksi? Virkailija. Voi olla, joo, joo. Ja aika usein tämä on signatuuri. Allekirjoitus. Voi olla allekirjoitus jossakin. Eli esimerkiksi minulla on joku dokumentti ja minä tarvitsen todistajan. Mä voin sanoa, että Hamza ja Mariam, oletteko minun todistajia? Voitteko kirjoittaa allekirjoituksen tähän, että se on totta, tämä minun paperi? Kyllä. Joo. Tai sitten voi olla esimerkiksi poliisi näkee jonkun rikoksen ja sitten siellä on joku, joka silmin näkijä todistaja, joka näkee sen rikoksen, niin voi olla tällainen esimerkiksi. Maistraattiasioissa aika usein tarvitaan tällainen. Joo, okei. Okay. Mariam, kuuletko nyt? Kyllä. No niin, hyvä juttu. Oletko sä käynyt maistraatissa? Kyllä, minä käyn. Joo. Milloin viimeksi? 2017. 2017 maistraatissa. Mikä oli se syy, miksi sä menit maistraattiin? Kyllä, minulla on sai turvapaikka ja sitten käy. Joo. Eli sä sait turvapaikan virallisesti ja sä kävit maistraatissa. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Ja se on varmasti sellainen aika tyypillinen, tavallinen asia. Kyllä. Mitä muuta voi tehdä maistraatissa? Ja minulla on esimerkiksi uusi turvapaikka tulee. Ja minulla on minulla on turvapaikka ja haluan asuntoja esimerkiksi. Mm-hmm. Kun asun ennen Torniossa ja Sitten muutin Lieksaan. Joo, se voi olla turvapaikka vaihtuu, tai sitten voi olla ihan normaali muuttoilmoitus myös. Sen joo, kyllä, muuttoilmoitus. Mm. Kyllä, joo, kiitoksia. Entäs Lusi, tiedätkö vielä, mitä voi tehdä maistraatissa? Maistraatissa se voi, minulla voi rekisteröidä esimerkiksi, mä tiedän, mielestäni tällä minulla voi rekisteröidä joku firma,
Kyllä. Jos susta tulee yrittäjä ja sä haluat perustaa oman firman, niin kyllä. Siellä tuossa toi viimeinen sana, toi kaupparekisteri. Eli siellä on kaikki firmojen rekisterit ovat maistraatissa. Mm. Se on totta. Mitäs muuta vielä? Kaikki. Onko kaikki palvelut tai? Ihan kaikkia ei ole, mutta minkä tyyppiset palvelut siellä on? Palvelut on, täällä on poliisiasema. Poliisiasema ja maistraatti on usein lähellä toisiaan, mutta ei sama. Se on, siellä ei ole ihan samoja. Ei samoja. Onko välfelut on kella, kuljen asioista? Toinen paikka. Se on toinen paikka myös. Mä kysyn Lusilta vielä, niin oletko sä mennyt naimisiin maistraatissa? Joo. Okei, eli vihkiminen. Jos sä menet naimisiin, niin vihkiminen. Eli muuttoilmoitus, firman rekisteröinti, vihkiminen. Olisiko joku muu asia, että mitä sä voisit vielä? Kun se syntynyt, niin pitää minun rekisteröidä siellä, tai mielestäni. Kyllä, lapsen syntymä. Ja Suomessa on aika tarkka laki myös, mä voisin avata täältä. Tähän liittyy asia. Tiedätkö, kuinka nopeasti, kun lapsi syntyy, kuinka nopeasti Suomessa tavallisesti lapsi saa nimen? Heti, ei sinun kastelun jälkeen, ainakin Suomen. Joo, ei ihan vielä pienenä, mutta kuinka monta kuukautta voi olla ilman nimeä? En mä tiedä. Kolme kuukautta. Kolme kuukautta, joo. Normaalisti kolmen kuukauden aikana täytyy lapsi rekisteröidä maistraattiin. Kyllä. Ja sitten se maistraatti. Joo, mutta mulla oli vähän erilainen, koska se heti kun hän syntyy, Nikolas, mun poikani on saanut nimeä. Joo. Meidän katolinen ainakin se ei mitään, ei se voi saada, ei mitään väliä sitten mitä. Kyllä, joo. Ja se riippuu eri uskonnoista. Ja sama mun ystävän tytär asuu Brysselissä tällä hetkellä ja he juuri saivat lapsen. Ja mä en muista, oliko se oli tosi lyhyt aika, 3 tai 4 tai 5 päivää. Siellä pitää tosi nopeasti antaa nimi, eli se vähän riippuu siitä paikasta, mutta ja uskonnosta riippuu myöskin. Joo. Onko ihmisiä eronnut, onko maistraatti käyty? Kyllä, joo, joo. Joo, lapsen syntymä, lapsen nimi, ero. Entäs Anatoli, onko vielä joku? Joo, on. No Latissa voidaan saada avoin dataa ja tilastoja. Joo. Kyllä. Ja sitten lahja antaminen. Mm-hmm. Sitten, mikä se oli? No esimerkiksi, jos, en muista, jos joku sanoi sitä, no jos tulee muutoksia tietoihin, sitten voin niin kuin tehdä siellä. Tai jos vaihtan kotikunnan, sitten myös voin niin kyllä vaihtaa. Joo, ja nimenomaan virallisiin tietoihin tulee joo muutoksia. Et perheessä tulee mikä vaan muutos tai muuta tasuinpaikkaa tai jotakin. Kyllä, joo. Jos menet maistraattiin rekisteröimään itsesi sun kotikuntaan, tarvitsetko todistajan mukaan? Kyllä. Kyllä. Mitäs Anatoli, oot mieltä? No, ehkä jos mulla olisi joku
vuokratodistus, se voisi olla niin kuin todistaja, en tiedä. Okei. Todistus esimerkiksi. Mikä? No vuokratodistus voi olla joo, taikka sitten se vuokrasopimus. Joo, vuokrasopimus. Joo, joo. Mutta tarvitsetteko jonkun ihmisen sinne mukaan? No, mun mielestä ehkä ei tarvitse. Esimerkiksi jos joku tuli just Suomen ja se ei tunne ketään, kauan sitten tulee sen kanssa. Niin. En tiedä. Joo. Joo, ei kyllä, jos on, jos ei ole mikään esimerkiksi et mene naimisiin, niin et tarvitse ihmistä, pelkkä paperi riittää. No joo. Kyllä, joo. Hyvä. Hyvä. No sit mä kysyn, kiitos Anatolille, Hamza, mä kysyn sulta seuraavaksi kysymyksen, että saanko kysyä sulta, että mikä on sun vihkipäivä? Vihkipäivä? Kyllä, mikä on sun vihkipäivä? Jos mä muistan. Oikein. Voi, voi, voi. Voi olla. Ei tarvitse puhua. 20 tammikuuta, mä luulen. Tammikuuta. Joo, joo. Vihkipäivä 20. tammikuuta. 20. tammikuuta. Joo. Kyllä. Vihkipäivä tai hääpäivä? Mulla on yksi kysymys. Maria, esimerkiksi jos joku haluaa niin kuin, tehdä kaupankirja. Kyllä. Onks maistraatissa on niin kuin, oikea paikka? Joo, mitä joo. Voi tehdä. Siellä voi tehdä vahvistaa kauppakirjoja. Kyllä. No, eli jos sulla on joku sellainen, sä esimerkiksi myyt firman tai joku muu sellainen kauppa, niin siellä sä voit saada virallisen vahvistuksen sille. Joo. Kiitos. Joo. Yeah. Kyllä. Ja monenlaisia muita. Tuossa mä voin näyttää, täällä on iso katos, Hamza, näetkö tämän listan. Täällä on myös julkinen notaari, julkinen kaupan vahvistaja, eli tämä oli juuri se, mitä sä kysyit, vahvistaa kaupan, että se on niin, kyllä. Mutta mikäs on perukirja? Perukirja. Ootko joskus kuullut? Perukirja, se on vähän surullinen asia. Perukirja. Onko se? Kuin niin kuin joku menee eronnut tai erodokumentit myös tehdään maistraatissa, mutta tässä joku kuolee. Joku kuolee. Joku kuolee, ja sitten kun joku kuolee ja jää omaisuutta, jää jotakin tavaroita tai pöytiä, mitä kaikkea jää, niin sitten katsotaan, että kenelle ne menevät. Se on perukirja. Perukirja. Joo. Joo, kiitos. Oliko Lusi sulla kysymys? Tässä mitä tarkoittaa holhousas? Holhousas. Joo. Holhousasiat on sellaisia, no esimerkiksi mulla on kaksi sellaista lasta, jotka eivät ole mun omia lapsia. He asuvat mun kanssa, niin mä olen heidän huoltaja tai sitten holhooja, eli mä olen virallisesti heidän vastuussa heistä. Ja holhous voi olla sellainen, että jos esimerkiksi on paha dementia tai on joku sairaus tai joku, niin voi olla, että joku ihminen tarvitsee virallisesti apua. Okei. Okay. Joo. Siellä tehdään sellaisia. No, Anatoli, mikä on avioehto? No, avioehto, sopimus. Joo. Se on semmoinen sopimus, kun mies ja nainen
menevät naimisiin, sitten ne voi niin kuin, tehdä tämä avioehtosopimuksen ja niin kuin, osoittaa sinne kaiket ehdot, jotka ne, niin kuin, ne ajatellaan, ne on tärkeitä. Jos tulee avioero, sitten ne tietää, mitä tulee. Kyllä. Jos erotaan. Mitä sä ajattelet, onko tämä romanttista? No se niin kuin nykyinen tilanne. Joo. Ja ihmiset voi niin kuin, arvioida, että jotain voi tapahtua tulevaisuudessa ja niin kuin, suojata etukäteen. Niin. Niin, koska se on Suomessa totta, että noin 50% avioliitoista päättyy eroon, niin Suomessa ihmiset ajattelevat, että se on ihan hyvä idea tehdä aina avioehto. Katsovat, että kenelle menee auto, kuka saa asunnon ja bla bla, mitä kaikkea siellä on. Mutta ei ole tosi romanttista, jos menee naimisiin ja ajatella, että milloin minä eroan. Niin. Joo. Mutta sitten eron jälkeen, jos on tullut avioero, niin sitten voi olla, että sitten tehdään ositus. Ja se on vähän sama asia, mutta ei ennen kuin menee naimisiin. Mutta sitten voi olla vähän riitaa siinä monessa tapauksessa. Että se on ehkä helpompi tehdä ennen kuin menee naimisiin. Joo. Joo, kyllä. Hyvä juttu. Ja nyt mennäänpä tuonne vähän eteenpäin. Mä putsaan ton clear tämän screenin. Ja, yksi asia, minkä takia voi olla, että sä menet tuonne maistraattiin, voi olla, että sä haluat vaihtaa sun nimen. Suomessa voi vaihtaa nimeä noin 3 kertaa. Ja aina täytyy vähän perustella, miksi sä haluat vaihtaa nimen, mutta joskus ihmiset haluavat, että on sama nimi koko elämän ajan, mutta voi vaihtaa. Ja maistraatti on se paikka, missä sä voit vaihtaa sun nimeä etunimi tai sukunimi, jos esimerkiksi olet eronnut ja haluat ottaa takaisin sun vanhan nimen tai joku muu syy. Hamza, ootko sä tyytyväinen sun nimeen? Joo, kyllä. Mä olen mun mielestä, että mä olen tyytyväinen, mutta mä olen kannalta niin kuin, kokeilla. Kannattaa kokeilla. Vaihtaa nimeä. Joo. Onko sun nimi sun kotimaassa tavallinen? Joo, kyllä. Niin. Aha, joo. Niin, on tavallinen nimi. Mitä sun nimi tarkoittaa? Me oikeasti tarkoittaa, on vaikea selittää, mutta niinku historia, joku historialainen mies, kuka oli niinku matkosta niin paljon. Niinku okei, joka matkusti paljon. Niin. Eli sä olet matkailija. Sopiiko nimi sinulle hyvin? Mä olen ihan sopii. Voi olla, joo. Onko sun suvussa paljon saman nimisiä? Iso isä, serkku. Mitä tarkoittaa, Marianne? Onko se sellainen nimi, että sun sukulaiset, relatiivis, sukulaiset, heillä on sama nimi? Ei. Okei, joo. Mm. Koska usein voi olla, että esimerkiksi minä olen Marja, minun mummo on Marja, mummon mummo on Marja. Niin. Ei, mä olen. Sä olet yksi. Yksi, joo. Selvä, okei. Okay. Joo, hyvä, kiitos. Entäs Mariam, oletko sä tyytyväinen sun
nimeen? Kyllä, minulla on tyytyväinen nimi. Joo, mistä sun nimi tulee? Kuka antoi sun nimen? Antoiko äiti tai mummo? Äiti, minulla on antoi äiti. Joo. Mitä sun nimi tarkoittaa? Nimi esimerkiksi, nimi on Mariam. Niin, se on Mariam. Eikö niin, se on historiallinen nimi myös? Kyllä, nimi ensimmäinen syntynyt on, nimi on Mariam, tulee. Joo. Se on. Onko sun kotimaassa paljon Mariam-nimisiä? Kyllä, paljon, paljon. Joo, ja mä luulen, että se on sellainen universaali nimi. Tosi monessa maassa on Mariam, Maria, vähän ja samantyyppisiä nimiä. Kyllä, Mariam, Maria, Antulle, kaikki paljon. Kyllä, joo. Ja. Onko sun äiti, mummo, onko joku sukulainen saman niminen? Minun mummo on Marian nimi. Myös, joo. Entäs onko sun lapsissa sama nimi? Onko sun lapsella sama nimi? Ei, mutta ei. Minun sisko on sama minun nimi. Ai jaa, okei. Meneekö sekaisin joskus, että kumpi Mariam? Kyllä. Joo. Joo. Eli se on tyypillinen nimi monessa kulttuurissa, monessa maassa. Kyllä, he sanovat, että Marian nimi on ahkerasti. Ahaa, se tarkoittaa ahkeraa. Oletko sä ahkera? Kyllä. Joo, sitten se nimi sopii sulle tosi hyvin. Hyvä. Kiitos, Mariam. Ja Lucy, niin. Mikäs on tyypillinen nimi sun kotimaassa? Näissä Sofia, Karoliina. Miten se kirjoitetaan? Onko Karoliina? Siellä. Joo, kirjoitinko oikein? Joo, niin joo. Siellä Karoliina. Lucia. Joo. Mitä muuta? Dalia, Maria. Joo. Mitä muuta? Entäs miesten nimet? Mikä on tavallinen miesten nimi? Carlos, Andrés, Esteban, Ramón, Etus. Miten se kirjoitetaan? E-T-U. Esteban. Estello. Onko näin? Esteban. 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 Joo. Kyllä, joo. Mikä on sinun mielestä kaunein nimi, jonka sinä tiedät? Mä tiedän Karoliinasta ja Sofia. Joo. Ja entäs, tuossa on muutama suomalainen nimi, niin onko suomalaiset nimet sun mielestä ihan hirveitä vai onko suomalaiset nimet ihan ok? Onko niissä joku suosikki sulla? Mutta ei kaikki, mutta suurin osa on mielestäni kauniita. Esimerkiksi täällä kotimaassa Mikka tai Mikko. Mikko, se on se laiskelainen eläime. Mikä? Laiskiainen? Joo, laiskiainen, joo. Okei. Joo. Onko... Tunnetko sä Mikkoja? Ja se melkein on Marika. Marika kotimaassa tarkoittaa gay tai homo. Ai jaa, okei, joo. Sitten voi olla, että sä et haluaisi ehkä omalle lapselle antaa näitä nimiä. Joo. Tässä on viime vuonna, mä katsoin eilen vähän statistiikkaa, niin viime vuonna Suomessa oli tosi paljon Eevi-nimisiä. Oletko kuullut sellaista lasta, jonka nimi on Eevi? En koskaan. Joo, ei ole mullekaan niin tuttu. Ja poikien nimistä Eeli. 404 poikaa,
Eeli ja sitten 304 tyttöä Eevi. Joo, se on viime vuonna on tullut paljon uusia nimiä ja aika paljon myös sellaisia kansainvälisiä nimiä. Joo. Ja viime vuonna syntyi 49 485 lasta. Onko se vähän vai paljon? No, millä sä niin kotimaassa tuli tuplaa. Varmasti. Joo, ja siitä myöskin Suomen valtio on tosi huolissaan, koska Suomessa alkaa olla vanhoja ihmisiä tosi paljon ja tosi vähän syntyy lapsia. Se on aika pieni määrä. Kyllä. Kiitos. Mennään sillä tavalla, että Anatoli, sä olet nyt päättänyt tulla, mä olen maistraatissa töissä, ja sä olet nyt päättänyt rekisteröityä asumaan. Mitä sä sanot, kun sä tulet maistraattiin ja sä haluat asumistodistuksen? Sä tarvitset asumistodistuksen, ehkä pankkilainaa varten tai jotakin. Mm-hmm. No niin, mä jos sanon terve. Mulla on semmoinen asia, mun pitää todistaa mun se kotiosoitteeni. Aha. Joo, siis mulla on se vuokraussopimus ja tarvitsenko jotain muuta, jotta todistaa sitä? Sitten, jos ei tarvi mitään muuta, voitko ole hyvä todistaa? Joo, kyllä mä tarvitsen sun passin vielä tai viisumin. Onko sulla passi tai viisumi mukana? Mulla on oleskelulupaa mukana. Kyllä, joo, se riittää kyllä. Eli silloin tämä asumistodistus maksaa 6 €. Maksatko pankkikortilla vai käteisellä? Maksan pankkikortilla. Joo, ja tästä sun oleskeluluvasta mä näen sun kaikki muut tiedot. Mm-hmm. Mä käyn äkkiä printtaamassa sen tuolla, niin saat sen heti mukaan. Joo, onko täällä lähimaksu? Joo, kyllä on. Voit käyttää hyvä. Sitä tässä. Yes. Joo, ole hyvä. Ja mä en ole ihan varma. Viimeksi kun mä olen itse hakenut asumistodistusta, niin he lähettivät sen myöhemmin, mutta mä luulen kyllä, että sen saa heti mukaan. Ja mikä se on, kun sulla on paperi ja sitten he laittavat maistraatissa? Merkki, en tiedä mikä se. Kuka muistaa mikä se on? Ei ole merkki. Stamp. Se on suomeksi leima. Eli mä printtaan sen ja sitten mä laitan leiman siihen. Entäs verbistä leimata? Kyllä, voi leimata. Mm-hmm. Mä printtaan ja mä leimaan sen. Hyvä, kiitoksia. No sitten Hamza, sä olet muuttamassa ja maistraatti ei ole ainoa paikka, missä voi hoitaa muuttoasioita. Missä 2 paikassa voi rekisteröidä sen tai informoida, että sä muutat. Onko Hamza siellä? Hamzalla on mikrofoni kiinni. Pääsetkö puhumaan? Maria, sorry, että mä en voi puhua, koska mä olen huissa. Okei. Joo, me olemme hiljaa sitten. Joo. Ei mitään. Joo, okei. Sitten, koska Hamza on töissä, niin Lucy, mitä sä tai mitkä 2 paikkaa sopii muuttoilmoituksen tekemiseen? Muuttoilmoitus. Ei ymmärrä. Pitäisikö ilmoittaa tai mitä tarkoittaa? Joo, jos sä muutat, niin että posti tulee oikeaan paikkaan, niin sun täytyy tehdä muuttoilmoitus, se lomake. Mutta 2 paikkaa, mihin sä voit tehdä? Mielestäni pitää mennä toi maistraatti ja sosiaali tai kela emät on kokeilla. Ei tarvi, koska maistraatti informoi kyllä sosiaalitoimistoa, kelaa
saa ja melkein kaikki, tosi paljon paikkoja, mihin se. Mutta ei ole pakko mennä automaattisesti maistraattiin, on myös toinen paikka. Poliisi. Poliisi vai posti? Posti. Posti, joo, posti. Joo, postissa voi tehdä myös muuttoilmoituksen. Mitä, nyt sä tulit maistraattiin tällä kertaa tekemään, niin mitä sä puhut? Että mä halusin muuttaa, tai pitäisikö niitä taitaa tai joku, tai mä menen, en mä tulla kokemusta. Eli sä voit sanoa, että mä haluan muuttaa, mitä mun täytyy tehdä. Joo, sitten varmasti tänään mulle joku lomake, että pitää taitaa ja antaa takaisin. Joo, mikä paperi mun täytyy täyttää tai mikä lomake mun täytyy täyttää. Kyllä. Ja sitten he antaa sulle, sen paperin nimi on muuttoilmoitus. Mutta tosiaan se nykyään sen voi tehdä, jos sulla on verkkopankkitunnukset, niin sä voit tehdä sen internetissä tai postissa tai sitten maistraatissa. Ihan kaikki käy. Hyvä. Onks, nyt mä kysyn Mariamilta. Mariam, oletko sä kutsunut joskus ystäviä sun kotimaasta Suomeen? Tai sukulaisia? Paljon ystäviä Suomessa. Jos sä kutsut sun kotimaasta esimerkiksi sisko tai veli tai joku sukulainen Suomeen, niin täytyykö sinun kirjoittaa sellainen paperi, että sinä kutsut heidät tänne? Ei vielä. Ei tarvitse, joo. Onko Anatoli sulla kokemusta tästä? No, mulla on vähän eri kokemus. Siis mä pyysin entistä työnantajaa, jotta se niin kun tekemään. Ai, mä pyysin entistä työnantajaa tekemään kutsun vaimolleni, joo. Koska niin kun se oli helpompi. Mulla on sellainen työlupatyyppi B. Silloin mulla ei ollut työlupa, mä just tulin, kun mulla oli se niin kun passin avulla. Kyllä, joo. 3 kautta mä voin olla Suomessa ilman työlupaa, ja sen jälkeen joo. Mä pyysin entistä työnantaja tekemään kutsun vaimolleni ja sen avulla se tuli tänne. Joo, eli sitten voi sanoa, että sen avulla, avulla vaimo pääsi tulemaan Suomeen. Mm-hmm. Kuinka pitkä vierailu se oli? No, se oli 3 kuukautta. 3 kuukaudeksi, näin, joo. Sehän oli hirveän hyvä, ja toivottavasti nyt sinä, en tiedä oletko seurannut politiikkaa, mutta nyt poliitikot haluavat vähän helpottaa työlupaprosesseja. Joo, se kuulostaa hyvältä. Toivottavasti tämä asia menee eteenpäin, mutta aika usein täytyy tehdä jonkunlainen kutsu, ja se oli, sulla on hyvä pomo, koska hän oli auttavainen tässä. Joo. Kyllä, joo, hyvä. No sitten mä kysyn vielä ihan tässä lopuksi, tässä on muutamia sanoja. Passi, kopio, tunnus, väestötietojärjestelmä, tämä on pitkä sana, ja sitten täällä on sana oleskelulupa. Nämä ovat kaikki sellaisia asioita, että jos uusi työntekijä, niin kuin Anatoli sinun tapauksessa tulee, niin mitä tarkoittaa tämä väestötietojärjestelmä? Kuka vaan, Lusi tai Anatoli tai Mariam, tai jos Hamza voi puhua, niin voitte kommentoida. Mikä tämä on? En osaa sanoa.
Mikä on väestö? Ihmiset. Kyllä, väestö on ihmiset. Mikä on tieto? Tietous ja niin kuin data. Joo, data. Joo. Informaatio tai data voi olla. Ja sitten mikä on järjestelmä? No järjestelmä on, no niin kuin, miten jotain järjestetään, niin kuin, mitä se voi olla? Siis mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa, mutta en tiedä, miten se selittää. No sellainen tutumpi sana. Järjestelmä on vähän pitkä sana, vaikea sana, mutta ehkä systeemi on sellainen, mikä... Systeemi tai programmi, joka on. Eli kun uusi työntekijä tulee Suomeen, niin hänet rekisteröidään sinne systeemiin. Ja tämä on statistiikkakeskukseen menee, taikka sinne statistiikkaan menee informaatio. Ja maistraatti hoitaa näitä asioita. Joo. Kyllä. Ja maistraatissa vielä voi rekisteröidä, siis jos menet naimisiin Suomessa. Mitä, nyt mä kysyn Mariam sinulta, mitä maistraatissa, jos haluat mennä naimisiin, niin mitä informaatiota maistraatti haluaa tietää Suomessa, jos haluat mennä naimisiin? Kyllä, jos haluan mennä naimisiin. Ja jos haluaa lapsen nimi. Rekisteröisin. Niin, jos sulla on lapsia, niin varmasti kyllä kaikki sellainen informaatio täytyy olla, joo. Entäs muuta? Kyllä. Mitäs vielä? Miehen eronnut. Jos on miehen eronnut on haluaa poissa. Joo, eli he haluavat tietää sinun perhe, lapset, onko sinulla mies aikaisemmin esimerkiksi. Joo, kaikki täytyy dokumentoida. Kuinka vanha Suomessa täytyy olla, että voi mennä naimisiin? Kuinka monta vuotta? Suomessa ei saa mennä 30. Ei niin vanha. Ei niin vanha. Lusi, kuinka vanha saa mennä? Onko 30? Kyllä. 18. Ei 18, kyllä. 18-vuotias saa Suomessa mennä naimisiin. Lusi, tiedätkö, jos 17 vuotta vanha tyttö ja poika haluavat mennä naimisiin, niin yksi persona Suomessa voi antaa luvan? Ei vielä. Vanhemmat? Ei. Vanhemmat eivät riitä. On hyvä, että vanhemmat myös. Onko sosiaalityöntekijä? Ei. Yksi persona. Vain yksi persona Suomessa. Tosi tärkeä henkilö. Presidentti. Joo. Presidentti. Joo. Eli... ei ollut vitsi. Se oli ihan totta. Eli presidentti voi myöntää luvan avioliittoon alle 18-vuotiaana. Eli Sauli Niinistöltä täytyy kysyä lupa, jos lapsi haluaa, tai alle 18-vuotias haluaa mennä naimisiin. Joo. Keksitkö, Lusi, vielä, mitä maistraatti haluaa tietää, jos kaksi ihmistä suunnittelee, että he menevät naimisiin? Mutta se voi olla. Jos on ulkomaalainen, pitää olla lupa kyllä. Pitää olla ainakin dokumentti, että ei ole omassa kotimaassa jo naimisissa. Niin. Kyllä, he kysyvät ja sitten kysyvätkö he jotain kriminaalireporttia? Jos on ollut naimisissa, eikä se pitää olla erossa.
Ja myös on kriminaalitodistus. Erotodistus ainakin, ja sitten ei saa olla sellaista vakavaa rikosrekisteriä, että se kyllä pieniä rikoksia, voi olla parkkisakkoja, voi olla ylinopeus, mutta niin, ei saa olla mitään murhahistoriaa tai muuta, tai ainakin he tutkivat sen ja sitten miettivät sen, että täytyy olla dokumentoitu. Saako Suomessa sukulaiset, esimerkiksi serkku plus serkku, saako mennä naimisiin? Ei mielestäni ole. Joo, ei saa ainakaan veli ja sisko. Niin, lähisukulaiset eivät saa mennä. Mm. Toisissa maissa se ei ole niin tarkkaa, mutta Suomessa on aika iso kontrolli siitä, että ei saa ihan lähisukulaisen kanssa mennä. Eli he kysyvät näitä kaikkia. Ja tässä voitte nähdä, tässä on tällainen dokumentti. Se paperilomake täytyy kirjoittaa maistraatissa, jos haluaa mennä naimisiin. Niin sitten he tutkivat sen, että onko sopivaa, että voi mennä. Oletteko kuulleet sanan kuulutukset? Ei, mä en. No mä kuulin sitä ehkä. Joo. Mä saan olla veden kulutus. Kulutus, joo, se on kulutus. Joo, eli kulutus on se, että sä käytät vettä tai sähköä. Joo. Joo. Okay. Joo, ja sitten kulutukset on, että kuulee, kaikki kuulevat. Esimerkiksi Anatoli, sä olet menossa sun vaimon kanssa naimisiin, ja lehdessä lukee, että nyt tämä pariskunta haluaa mennä naimisiin. Onko se kaikille ok? Ei, kaikille. Sitten tulee vanha tyttöystävä, että ei. Mutta se Suomessa on sellainen systeemi, että vähän aikaa se on lehdessä, ja jos tulee protesti, niin sitten se en tiedä, onko sellaisia tapauksia, että häät eivät tule, mutta katsotaan, että onko se kaikille ok, onko se sopivaa. Ai ja. Kuulutukset. Joo. Eli siinä on sellainen, oliko se harkinta-aika? Eli siinä ihan heti huomenna ei voi mennä naimisiin, pitää vähän aikaa odottaa. Joo, hyvä. Lucy, tiedätkö mikä apostille? Apostoli. Joo, tiedän. Joo, apostille ja maistraatissa. Mikä? Oletko tarvinnut? Ei, kyllä tarvii. Joku paperi pitää apostilla, joo. Joo. Mitä se tarkoittaa, että sulla on joku paperi ja siinä on sun nimi? Joo. Niin mitä sä tarvitset siihen paperiin vielä lisää? Esimerkiksi jos mulla on joku paperi ja olen lähettää esimerkiksi Etelä-Amerikkaan tai äidille ja tarvitsee joku tai poliisi tarvitsee paperit pitää toteuttaa tai apostilla, että on käynyt maistraatilla tai kyllä pitää todistaa. Pitää todistaa, että se on oikea. Ja siinä voi olla, että siinä on maistraatissa allekirjoitukset ja voi olla, että tässä on tällainen, se on, voi olla leima tai sitten joo, voi olla. Niin. Joo, kyllä. Hyvä, hyvä juttu. Otetaan vielä lopuksi yksi tällainen tehtävä Anatolille. Anatoli, sä olet nyt saanut lapsen ja sä tarvitset maistraatista lapsen syntymätodistuksen. Mitä sä puhut? No, mä puhun, ensin tervehdin ja sitten sanon, meillä on syntynyt lapsi. Ja siis nyt mä haluan niin kun, nimetä tai saada todistuksen, syntymätodistuksen. Mitäs oikein se sanoisin? Joo, mitä varten sä tarvitset sen? No, mä just en tiedä, mitä varten sen. Joo. Nimiä. No,
sitä varten, että voin niin kuin nimettää sitten lapseni. Voin. Kiitoksia kaikille. Hamza on ollut siellä kuuntelemassa ja Mariam ja Anatolia Lusi olitte puhumassa tässä. Haluatteko vielä kysyä jotakin vai jatketaanko torstai-illan viettoon? Joo. Okei. No sitten sanon teille kiitos paljon. Kiitos ja paljon. Kiitos paljon. Joo, moi moi. Kava viikkoa. Kiitos.